Avannut jo. Bullet train. Siinä meni bullet train äsken. Hei. Henry saa puukon näistä keissiä avannut. Mä lyön vetoa. Nyt tulee puukko. Nyt tulee hyvä. Tänään tulee puukko. Eikä tuu. Tuolla menee niin paljon hyvää välistä. Toivotaan, että tulee pukka, mutta mulla on sääntö, että ei tuu pukka. Nyt on jouluna. Murre. Mun pitää olla jollain ja hei vittu se Gabeenilta. Okei, no sit meidän pitää rukoilla Gabenia. What the fuck? Never. Gaben, please. Gaben. Homopen. Oman no. Siinä meni Nova Plus. Tällä siis tulee aina joku liila tätä. Ei hyvä, vitu liila. Jep, liila. Kato liila. Liila skinny. Mä värissokki sienit. Niin. Sais missä näkyy Siellä tossa alussa joku pinkki tätä, niin silloin yleensä tulee Dark Water. Oh my god. Ei tuu. Oh, MP7, woo! What? Mä tänne menee pukkoon. Hei Patrick, sun pitää antaa se yksi keissi mulle. Never, Patrick. Resistance. Oh, ei Henry, ei. Very nice. Nyt kävikin semmonen. That negative so cool. Gini budde eläin. Assi moi. Punainen python. Punainen pyyttoni. Mulla on niinku tällainen jo etsi omistaja vittu eespaski. Nyt tulee saireksi. Puukko. Puukka. Tää olisi tietysti, että Factory News saireksi on kallempi kuin mikä tahansa. Itse asiassa ei. Mut On se Factory News saireksi. Star Trek Factory News saireksi on kallempi kuin mikään puukko, mitä Butterfly voi saada. I know, What the fuck again? Oh my god! Mikä kunto? Battle Scarred. Henry, mikä kunto? Mä tiiä. Me kattoo. Mä sanoin, että nyt tulee tää hyvä, oh my god. Katso Swinvist, me kattoo. Mä sanoin, Viittesten! Viittesten! Assimo Viittesten! Mä katon. Okay. Steam Page, Steam Community, kenttäkokeilu. Assimo! Henry, Tuu lagi 9 € saatana. in the Onneksi bank. lagas, koska... näin Jiros. Henry, saat voitolla kohta. Niin kohta. Tule Henry, hyvä, sun pitää ottaa keissejä lisää. Paljon se oli? 9 €. Ihan hyvä. Oikeesti. Henry, hei, sä oot lähempää sun vanhaa Invio. Yeah! Melkein niinku... Henry, sä oot lähempää sun vanhaa Invio. Mä sanoin, että tuossa tulee joku saireksi. Sit tulee se mamma, se boom. Mä sanoin, että sieltä tulee jotain hyvää. Henry, sun pitää sanoa... Assimo! Nyt tulee taas... Yeah! Phoenixit on kaikista arvokkaita. Nyt Sandstorm. Oh yeah! Negev Terran, come on motherfucker! Oh yes! Toi on joku testfielded. Testfielded, yes. Nyt tulee Asimov. Puukko! Kato! Sieltä tulee! Tossa noin. Siinä on se. Max 7. Heaven. Silleen. Oh my Niin, god. mulla ei oo mitään muuta enää mausut kuin Huntsman Knife ja Vulcanö! Mikä toi on toi? Oi Jeesus! Siellä meni Cyrex. Henry, mikä toi M4A4 on? Se on Desert Strike. Maksaa 2 €. Niin mä olin silleen parastaan se 2 €, mut... Jos sä otat atomikalloja, anna mulle. Come to me! Oh. Mikä kuntoinen? Mennään näytä vähän aikaa. Ei sitten. No ainakin sä oot Asimovi. 945. Assimo! Sä voit sanoa vaikka sä oot Asimovi, ei älä sano mitään muuta. Niin, että toi mä ostin Mä yhden unboxasin oma Assimovi, Jeesus Kristus auta. Mä saan Asimovi. Peskat Asimovi. Noniin, 3 nyt. 1 3 Siis on, 3 missä on 7. siinä? Siia leitteer! Siinä! Yes! Se maksaa €3.8. Mikä kuntoinen se on, niin riippuu siitä. Factory nyt. Sieltä tulee, tossa noin! Tossa noin! Näks? Boom. 775. Hetsani. No mulla on heksaani. Joka Viimeinen keissi, klassikko mut sit on vielä tehdään. yksi jäljellä, joka ei oo vielä. Näitkö sä mikä siinä meni? Oh shit!
Kaikki näki mikä siinä meni. Niinku- Siinä meni Star Trek mikä? Star Trek Desertissa. niin. Mut kun se on se punainen, sit se näyttää inoa silleen, että Meillä on Hayam chest invited to trade. Hayam chest. aivan se. On vika keissi ja tolle Anomalylle tuli vikasta keissistä silloin se yksi puukko. Siinä on se yksi. Anna tulla hei. Anna tulla. Ootko muuten ajatellut, että jos mulla ei olisi ollut tätä näin, Henry? Tätä keissiä. Niin. Niin ja sit sä et ois saanut sitä, what the fuck? Vaan vittu. Mä en ymmärrä miksi sä oot ostanut Vanguardia yhtään. Okei. En tiedä itsekään. Vanguardia-aseet ei oo kalliita mikään silleen. No niin, ootteko valmiit? Viimeinen keissi, viimeinen puukko, viimeinen balletrain, Mä oon viimeinen... aika varma, että se on heksaani. Oota mä en näe. Tää on tätä. Tää on tätä punaista pöyttä, niin emme kerran. Tästä punainen skini hei, punainen skini. Aika punainen. Tuleeko? Oot valmis? Tasapaino aika. Joo, me mennään tuolla. Rukoillaanko silleen, että nää kädet on yhdessä? Noniin. Aika kei, oota vielä ovi. Pussata. Mä olin sieltä... Mulla alkoi siellä puhua, että mikä sieltä tuli. Mä katsoin, että sieltä tuli Atomikalle. Atomikalle. Ei käy, mikä se punainen vaikka? Tatter. Niin vittu. Tatter vähän ehkä. Batter. Pidetään Huntsmanista vikaksi. Yes! Sä oot räkkäkin. Toi on hyvä, toi maksaa yli eurot, mulla toi. Oikeesti? Onko toi Factory nyt? Factory nyt, se on tarkoittaa mulla. Ei oo faktori. 50 whatever. Noniin. Ei kun näin. Bullet Ray. Jaguar, jos vittu. Yeah. Oi, mä puutan vielä. Minä katson tuota Braska. Braska, hei, Braska. Braska, YouTube, hei. Yeah. Yeah. Mulla on muuten sitä näkyä. Toisella kädellä. Pidetään näin, Noniin, okei. Jesus Christ, nyt sano. Kaksi pinkkiä paskaa. Mitä ajattelet molemmat kädet? Oiko, noniin. Ultra! It's ultra good! Ultra nice. Päties kärryä. Miksi tossa on vaikka tois faktoria, niin siinä olisi varmaan tossa. Battle Squad. Tän koodi. Tää on yhdellä. Okei, toisen käden näin. Okei. Näin, noniin. Mä olin silleen, maksat maksanut niin paljon. Sä oot maksanut ainakin 2 kertaa, sä saanut 5-7 2 kertaa. No niin, nyt ajettiin nää hyvät tänne Asimovit pohjalle ja Cyrexit ja Siinä meni jo asema. Mut tää on puukko. Maksaa jo sikana! Toi maksaa jo sikana, Henry! Mä menen kattoo tällä sekunnilla. Sori nyt vähän, mutta toi Paljon toi maksaa? Toi maksaa ainakin 5 euroa. Toi näytti aika eiks tostakin näe, kuinka uusi se on? Oi ei näy. Toi menee YouTubeen. Toi jo. Kuvaatko sä sen vai? Joo. Kyllä joo. Facecam. Eikö se oo konspirasi? Tossa on salaliitto. Salaliitto, 2 euroa kalli. Suoraan tehdään 293, 92, mutta se on ainakin jotain. No niin hei. Pistän kädet tälleen näin, noniin. Ei katota. Jeesus! Mä katsoin, että sieltä tuli jotain punainen. Anna mulle. Factory fuck. Anna se maksaa. Noniin. Mikä se oli? Fall play.
Follow play. Paljon. Se ei vielä oo täänkään. Follow play. Tossa hyö. Onks suora tehtävä? Älä kato. Supernoviin mä 3 peräkkäin! Superman. Labyrinth. You motherfucker. Varmaan pakkiskari. Niin. No niin, sitten takaperin. Onko sun käsi? Laita toinen käsi tähän. Toiselle puolelle. No niin. Oot sä valmis? Lähtee, no niin. Mikä se oli? Yeah! Jeesus! Jeesus! Jeesus!